Puustinen. Uudestaan Lintulan kautta Puustiselle. Puustinen pystyy Salomaalle. Stenfors pääsee riistoon ja nyt on sitten menossa Sorri läpi. Sorri laukoo ja laittaa pallon yläkulmaan. TPS 1-0, 3-0-6 ja maalintekijänä Juho Sorri kauden avausosumalla. Panttarin liikehdinnästä tulkittua, joten en lähde sitä absoluuttisena totuutena kertomaan. Sen kuitenkin voi kertoa, että toinen erä on saatu käyntiin, että TPS hakee ensimmäistä paikkaa, kun nyt tulee Salomaa. Ja Salomaa tasoittaa ottelun 20 sekunnin pelin jälkeen. Samuli Salomaa viime kaudella 20 häkkiä. Orkesteri kentälle, voiko lähteä painetta antamaan? Nyt Hautaniemi lähtee. Ja tästä saa Juuti katkon. Hautaniemeltä hyvä blokki ja nyt on Jalo keskustassa. Jalo harhauttaa ja pistää vielä reboundin sisään. Eero Jalo neljättä kertaa tällä kaudella pääsee nostamaan käsiä pystyyn maalin merkiksi. Jonka hän tekee. Työ jalat mattoon kiinni ja sen verran onnistuu jarruttamaan, että Juuti saa tarvittavat metrit etumatkaa ja siitä pääsee sitten Jalon kanssa pahan tekoon. Jasper Juutille toinen syöttöpiste tällä kaudella, ensimmäinen tähän otteluun ja nyt tulee Janne Hoikkanen ja Hoikkanen naulaa saman tien 3-1. Sorri hetkellisesti maalin edustalla yksi, mutta nyt KV täyttää keskustaa. Kailiala tavoittelee Sorria Lintulan väliin. Ja sen jälkeen pitkä päätyyn halukkaat perään. Puustinen saa pallon ja Puustinen laittaa pelin 3-2. Lauri Stenfors kritisoi todella vahvasti. Ilmeisesti Petteri Puustinen on siinä ainakin hetkellisesti pitänyt Stenforsin mailaa kädessä. Mäkelä. Jalat liikenteeseen, syöttö on. Se on täysin osoitteeton laine, pääsee väliin ja syöttö maalin eteen. Hoikkanen iskee 4-2. On kuitenkin yksi ehdottomasti mielenkiintoista seurattavista pelaajista tällä kaudella TPS:n riveissä, kun Segerman kaventaa. Nyt ei tarvita ylivoimahyökkäystä, tarvitaan vain Samuli Segerman ja hänen hyvä laukauksensa aivan riman alle. Pisteeltä jatkaa vierasjoukko. Segerman näppärä syöttö, Alkki ei pääse palloon, mutta sen sijaan suomalainen pääsee ja tasoittaa ottelun. Teemu Suomalainen onnistuu nyt sitten ensimmäistä kertaa. Pallon Nurmiselta hakee syöttöä, joka pomppii loppujen lopuksi maalin kulmalle Jalolle. Jalo, Nurminen, Hoikkanen pyytää palloa menossa läpi ja tässä on Janne Hoikkanen, mutta hieman oksa. Kohtaan osuu, onpa hieno syöttö! Janne Hoikkanen pelaa tilanteen loppuun asti. Nolla, mutta Aaltonen hoiti ne ja KV hyökkäys on sitten iskenyt tehokkaasti omista harvoista paikoistaan. Nyt yksi sellainen on tulossa Kuusistolle. Kuusisto laukoo ja peli on 5-5. ...1394 katsojaa ja Mikko Hautaniemi huudattaa tätä lähes 1400 päistä yleisöä. Ja siinä Tuomas Aholta kyllä ovella syöttö Kuusistolle. Ja Kuusisto palloa pyysikin siinä jo jonkin aikaa. Nyt Nurminen unohtaa pallon Salomaalle ja Salomaa kuittaa. Janne Nurminen katselee syöttöpaikkaa, mutta katselee sitten niin, että pallo on jäänyt muutaman kymmenen sentinä. Kenellekään kentällä, että on hyvin hiljainen. Tuosta löytyy keskusteltavaa. Nyt lähtee loukous ja Puustinen ratkaisee! Polviliuku päälle ja KV hakee kyllä melkoisen ryöstön Turusta.